Ja hyvää iltaa meidän puolesta. On aivan mieletön etuoikeus saada olla täällä. Mä luulen, että oltiin täällä viimeksi vuosi sitten keväällä, olisiko ollut huhtikuuta. Pääsiäisen aikoihin. Muistan näin. Me ollaan tosiaan tehty palvelutyötä nyt vähän yli 3 vuotta tämmöisen yhdistyksen parissa kuin Nations Calling. Ja me ollaan ensimmäiset 2 vuotta me ollaan matkustettu, Herra vei meitä eri seurakuntiin, eri maihin. Ja sitten nyt viimeisenä vuonna oikeastaan me ollaan koettu, että Jumala on puhunut meille niin kuin enemmän ja enemmän myös paikallisesta työstä, joten tuolla Espoossa ollaan tehty paljon työtä maahanmuuttajien parissa. Ja meillä on siellä seurakunta, meillä on siellä palvelutyökoulu. Ja on ollut tosi mahtavaa niin kuin nähdä sitä, mitä niin kuin Jumala on tekemässä. Jumala on tekemässä mahtavia asioita meidän maassa. Amen. Ja mä haluan vielä ihan lyhkäisesti sanoa, kun ollaan luterilaisessa seurakunnassa, että se on merkinnyt mulle tosi paljon. Mä oon nuorena itse Kokkolassa, kun asuin 14-15-vuotiaana, niin siellä oli semmoinen pappi, varmaan tiedätte, kuin Johan Kandelin ruotsinkielisessä seurakunnassa silloin. Ja hän piti siellä niin kuin nuorille tämmöisiä todella voimallisia iltoja. Ja mun täytyy itse sanoa, että mä en tiedä, missä mä olisin ollut, jos mä en ole tullut siellä. Et se teki syvän vaikutuksen minuun. Ja mä muistan Johan Kandelin aina, kun hän näki mua, niin hän sanoi, että sirkusta tulee lähetystyöntekijä. Tiedätkö, kun sä oot 14-15 ja sä et oikein tiedä, kuka sä oot ja mihin sä oot matkalla, ja joku puhuu noin intensiivisesti ja suoraan ja herkeämättä sulle tämmöistä viestiä, niin kyllä sillä on vaikutusta. Amen. Mutta mä muistan sen janon ja sen nälän, joka mulla oli silloin Jumalan puolen ja erityisesti niin mun Pyhän Hengen läsnäolon puolen. Mä muistan niissä illoissa, mä saatoin istua ja niin kuin vaan odottaa sitä hetkeä, että nyt aletaan niin kuin rukoilla sitä, että Pyhä Henki alkaa täyttää meitä, Pyhä Henki alkaa koskettaa meitä. Ja jotenkin, kun mä tulin tänne, niin sama kaipuu tuli uudestaan niin kuin mun sisälle siitä, että Herra, on olemassa niin paljon enemmän. Amen. Sinus on niin kuin meillä on kaikilla saatavilla niin paljon enemmän. Tänä iltana mä uskon sen, jos sä oot tullut nälkäisellä sydämellä. Jos sun sydän niin kuin huutaa Jumalan puoleen, ehkä sä oot ollut kuivassa maassa, ehkä sun tilanteessa, sun elämässä sä oot tällä hetkellä sellaisella paikalla, että sä tarvitset, että Jumala oikeasti vahvasti kohtaa sua. Ja mä uskon, että tää ilta on sitä, että Pyhä Henki saa kohdata meitä, Pyhä Henki saa uudistaa meitä, Pyhä Henki saa virkistää meitä, hän saa puhua meille henkilökohtaista sanomaa meidän sydämelle. Amen. Ja rukoillaan ihan tähän aluksi vielä yhdessä, että illan puolesta. Halleluja. Kiitos Herra. Mä haluan nostaa Herra sun eteen jokaisen, joka on täällä. Mä kiitän Herra, että sä oot jokaisen nimeltä kutsunut tänä iltana. Mä kiitän Herra, että sä tunnet jokaisen tilanteen, jokaisen elämän Herra, joka on täällä edustettuna. Mä rukoilen Isä sellaista ihmettä tänä iltana, että me voidaan lähteä täältä. Herra, me voidaan sanoa, että Jumala, sinä olet koskettanut meidän elämää. Herra, sinä itse olet tullut ja koskettanut meitä, Herra. Sinun voimalla ja sinun läsnäolossa. Mä kiitän Pyhä Henki, että me saadaan lähteä tästä paikasta muuttuneena. Me saadaan lähteä tänä iltana, Herra, kantaa jotain sinusta. Kantaa jotain sun todellisuudesta. Mä kiitän Pyhä Henki siitä, että sä johdat koko tämän illan. Mä halutaan sanoa sulle, Pyhä Henki, tule. Tule ja tee mitä ikinä sä haluat, Herra. Meidän keskuudessamme, me janotaan sua, meillä on nälkä Herra sun puoleen. Ja me tarvitaan sinua. Ja me annetaan Herra sulle kaikki kunnia siitä, mitä sinä teet tänä iltana. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Halleluja. Mä tunnen, että täällä on nälkäisiä ihmisiä. Täällä on ihmisiä, jotka oikeasti odottaa sitä, että Jumala kohtaa tänä iltana. Kuinka moni teistä voi sanoa aamen? Aamen. Halleluja. Meillä on tiimiä mukana täällä tänä iltana. Meillä on meidän palvelutyökoulusta tuossa toisella rivillä istuu ihmisiä tuosta lähtien tonne asti. Joten he on myös mukana täällä tänä iltana palvelemassa rukouksessa ja näin. Mutta mä haluaisin nyt ihan aluksi tosiaan kutsua 2 meidän ystävää tänne eteen. Itse asiassa mä kutsun varmaan Ahmedin ensin. Ja hän tulee jakamaan todistusta
siitä, mitä Jumala on tehnyt. Hän on siis nyt kesällä tullut uskoon. Hän on tullut vuosi sitten maahanmuuttajana tänne Suomeen. Hän tulee kertoa siitä, mitä Jumala on tehnyt hänen elämässä täällä Suomessa. Joten tulkkaan häntä. Hän kertoo englanniksi. Hello everyone. My name is Ahmed and I'm from Iraq. Mun nimeni on Ahmed ja olen Irakista. I came to Finland last year. Tulin Suomeen vuosi sitten lokakuussa. When I came first, I was Muslim. Kun tulin tänne ensin, olin muslimi. And I still Muslim till few months later. Ja sitten muutama kuukausi sitten siihen asti olin siis muslimi. Start when my friends, one of my best friends, he came with me from Iraq. Yksi mun paras ystävä tuli mukanani sieltä Irakista ja kaikki alkoi oikeastaan hänestä. He started going to church before me. Hän alkoi ensin menemään niinku seurakunnan kokouksiin. And after that he was talking with me about what they told him there in church. Ja sitten hän kertoi mulle siitä, mitä siellä kirkossa opetetaan ja kerrotaan. And one day he told me, just come with me to this time to church and say, okay, I will go. Ja sitten kerran hän pyysi mua, että tule nyt tällä kertaa mun kanssa kirkkoon. It was first time for me when I come to church. Ja se oli mun ihan ensimmäinen kerta, kun mä tuun seurakuntaan. And it was in their house, because the church didn't start there. Se seurakunnan kokous oli meidän olohuoneessa, koska meillä ei vielä ollut mitään tiloja. And I was listening to something I didn't hear before in all my life. Ja mä sain kuulla jotain sellaista, mitä en ole koko elämässäni koskaan kuullut. When I was listening to this words, I think I feel something inside me told me that this is the right way. Ja kun mä kuuntelin tätä opetusta, niin jotain mä koin mun sisällä. Joku sanoi mulle, että tämä on oikea tie. And you have to follow this way. Ja sun täytyy seurata tätä tietä. And since that day I didn't miss any day in the church. Ja siitä päivästä lähtien mä oon ollut aina säännöllisesti mukana kirkossa. Amen. That's great. Thank you so much. Sitten seuraavaksi mä haluan pyytää myös meidän ystävää Alia. Tervetuloa. Hän tulee jakaa todistuksen siitä, että hän on saanut kokea vahvan Jumalan kohtaamisen ja hän tulee kertomaan siitä. Hello. Hello. Hän tulee puhua arabia ja sitten se käännetään englanniksi, me käännetään suomeksi. Olen maajalla reception maajalla. Tämä on maajalla. But you can tell the conversation. No, just. Okay. أول ما جينا بقى عن بشر ومجمع. We're going to share our the gospel every Friday. Joka perjantai me mennään evankelioimaan yhdessä kaduille. إنه بصلي صلاة بالبيت مع الأسرة. But before we go to share the gospel, we have to pray first in the house. Mutta ennen kuin mennään jakaan evankeliumia, me rukoillaan yhdessä Sirpujen heimoluona. Last day when I was going to on Friday. Ja viime perjantaina kun olin sitten, itse asiassa viikko sitten, perjantaina kun olin tässä kokouksessa. And when we was praying. Ja kun me rukoiltiin. حصلوا يا شيخي. Something happened with me. Jotain tapahtui minulle. إنه من بدأت نصلي إنه قاموا يصلون علي إنه صار سيرتوه من قاموا يصلوا لي. They start to pray for me and they was sorry and سيرتوه. Ja sitten he alkoi rukoilla hänen puolesta ja siinä oli tätä meidän tiimiä rukoilemassa. إنه حسيت عيون غمضت غمضت من واحد. I feel that my eyes closed. Ja mä koin että aivan kuin mun silmät vaan suljettiin. بس أحس ريت تلمسني. And I feel some hand on me. Ja mä koin käden mun päällä. So their hands. Heidän kätensä. Head right. And I saw something total white is coming from far. Ja sit mä näin niinku semmosen valkoisen valon ja se tuli kaukaa mua kohti. إنه ظليت أنا بس إنه هذا يريد يقترب بس أكو شيء قاعد يبقى عني. And he just wanted to come closer to me, but there is something preventing to come.
Ja sitten se valo niin kuin yritti tulla koko ajan lähemmäs mua, mutta jotain esti sitä tulemasta lähemmäs. حسيت انه هذا الشيء انه ليه انا عم جيت مسوى خطايا قبل بس يعني حسيت واحد قال لي قول اسف اتاسف للرب. I feel that he couldn't come because I did many sins before and he just wanted me to say sorry. Then just came. I am sorry. Joten hän koki, että se mikä esti häntä niin kuin vastaanottamasta sitä valoa, joka lähestyi häntä, oli se, että hän oli tehnyt niin paljon syntejä, että hän koki, että hänen täytyy tehdä parannusta, joten hän alkoi vaan sanoa anteeksi, anna anteeksi, anna anteeksi. Ja joka kerta, kun mä pyysin anteeksi, se valo vaan lähestyi mua koko ajan. Lähed mua ennu valet ebti, kun mä saapun ylittäjiin. And finally I was crying and this song. Ja sitten loppujen lopuksi mä vaan itkin. Oh, اخر شيء انه اقترب حيل من عدي. And he getting closer to me. Ja sitten se valo tuli todella lähelle mua. بعدين شيء دخل بداخلي. And come inside. Ja se tuli mun sisälle. والله حسيت جسمي كله صار حار وجسمي قامت ترجع. After that I felt that my body was so hot and my legs was shaking. Ja sen jälkeen mä koen, että koko mun keho oli ihan niin kuin tulessa ja mun jalat vapisi. No, valiet mua ei tarvitse ensi, ennen kuin hattä kannatta en vessa, mä oon pitänyt ensi vuotta, että se on vaan kutsi käsi. For a while I couldn't even talk. Ja vähän aikaa mä en pystynyt edes puhumaan. Vaan kutsi käsi. After that suddenly everything. Vaan mä oon vässänyt mun jiva. Ja sitten yhtäkkiä kaikki hävisi nämä niin kuin tuntemukset. وهذا هي هاي صارت إنه أنا قبل لا يصير هذا الشيء وياي كنت أطالب الرب إنه يسوي وياي معجزة. But before this things happened with me, I was just asking my Lord to make something with me. Sitten mä vaan pyysin, ennen kuin tämä tapahtui, niin mä olin pyytänyt, että Herra vaan tekisi jotain mulle, niin kuin antaisi mulle merkin tai koskettaisi mua jollakin merkittävällä tavalla. وهذا اليوم هو صار هذا الشيء كنت سعيد حيل كل شيء صار هذا الشيء this things happened with me and I was very happy. هذا الشيء قلت لك سنة بعدين أنت تابعت ما لين سيدا توصي أونلاين. يعني هذا الشيء قلت لك كل قلبي. Because I wanted this things from all my heart. Koska mä oikeasti koko sydämestäni olin odottanut ja janonut tätä. أكيد هذا الشيء راح يحصل وياكم كلكم إذا طلبت هذا الشيء من كل قلبكم. I hope that things will happen with mä uskon, että tämä sama voisi tapahtua jokaiselle meille, jotka ollaan täällä, jos sä vaan pyydät sitä Herralta. Amen. Amen. Mä uskon, että tämä ilta on nimenomaan tätä, että me saadaan pyytää Herralta, me saadaan janota ja kaipaa uutta tuoretta kosketusta ja kohtaamista Jumalan kanssa. Amen. Amen. Halleluja, halleluja. Mä koen tosi vahvasti Jumalan tulen täällä. Ja mä voin itse ihan lyhkäisesti kertoa siitä. On ollut uskossa oikeastaan koko elämäni. Jopa sillain, että on vaikea ihan selkeästi päättää, että mikä on se päivä, milloin mä oon oikeasti tullut uskoon. Varmasti sekin päivä löytyy, jos mä oikeasti niin kun rupean miettimään. Mutta pienestä lähtien on saanut niin kun olla Herran lähellä. Ja on täyttynyt Pyhällä Hengellä 15-vuotiaana. Mutta vasta oikeastaan siinä, kun oli semmoinen vähän päälle 20, niin sain kokea voimakkaalla tavalla ensimmäistä kertaa Jumalan tulen. Ja ymmärsin, että se oli se, mikä multa puuttui. Se oli se, mitä mä tarvitsin, että mä oikeasti sain sen rohkeuden ja voiman lähteä liikkeelle ja todistaa ja olla niin kuin todistus tälle maailmalle Jeesuksen ylösnousumusvoimasta. Amen. Ja siitä, että hän oikeasti elää tänä päivänä. Että hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja hän tekee niitä samoja ihmeitä, mitä hän on aina tehnyt. Amen. Ja nyt mä haluan oikeastaan antaa Heimolle puheenvuoron. Ja jatketaan tästä, eikö vaan? Olen. Kiitos. Antaa kylkoon vielä apua tässä. Kiitos paljon myös todistuksesta. Meillä on myös täällä Ari ja Sari Kuokka, meidän seurakunnan vanhemmista. Nousitko ylös ihan hetkeksi? Annetaan heillekin iso tarvo. No, korvaamattomia meille isoksi avuksi kaikessa seurakuntatyössä. Kuljettaa maahanmuuttajia, tuoda heitä omilla autoilla sitten kokouksiin ja näin poispäin. Niin,
kiitos kaikesta siitä, mitä teette eteen. Ja tänään mulla on ollut sydämellä, niin anteeksi, mun nimissä on Heimo Tiihonen, varmaan Sirkko esittelikin, mutta ehkä on kohteliasta tehtävä itseänsä vielä kerran, jossa joku saattoi tulla vähän myöhässä. Eli olen siis Heimo Tiihonen, tosiaan Nations Callin palvelutyön perustaja yhdessä vaimoni kanssa, ja on ilo olla täällä teidän seurakunnassa. Mä uskon, että Jumala on antanut meille näyn myös niin kuin luterilaisesta seurakunnasta, luterilaisesta kirkosta. Ja itse asiassa kun me oltiin aloittamassa meidän palvelutyötä 2013 kesällä, niin Sirkku sai tämmöisen uni, missä hän näki luterilaisen pastorin. Ja luterilaisen papin, anteeksi. Ja hän oli, me oltiin jossain kokouksessa hänen kanssaan. Me istuttiin siellä eturivissä ja sitten valtava joukko ihmisiä tuli sinne eteen esirukouspalveluun. Ja se pappi oli ihan niin kuin hämmentynyt, että mitä mä nyt teen, nämä hirveästi ihmisiä. Ja sitten me tultiin niin kuin auttamaan, tätä luterilaista pappia ja ruvettiin laittaa käsiä ihmisten päälle ja ihmiset sai pyhän hengen lahjan. Ja mä uskon, että tämä on joku semmoinen konkreettinen tehtävä ja mantteli, mikä Jumala on meille antanut. Voidaan myös niin luterilaisessa kirkossa olla synnyttämässä uutta ja niin kuin, olla niin kuin herättämässä pyhän hengen työtä täällä teidän seurakunnan keskellä. Ja nyt mä haluan jatkaa, eli avataan meidän raamatut Matteuksen evankeliumista luku 5 ja sieltä jakeesta 13 lähtien. Te olette maan suola, mutta jos suola käy mauttamaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Se ei enää kelpaa mihinkään muuhun kuin pois heitettäväksi ja ihmisten taulattavaksi. Te olette maailman valkeus. Ei ylhäällä vuorella oleva kaupunki voi olla kätkössä. Eikä lamppua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaa. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvän tekonne ja ylistäisivät teidän isänne, joka on taivassa. Amen. Mä kiitän isä sun sanasta. Mä kiitän Herra, että sun sana on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka, joka halkaisee luun ja ytimen, erottaa toisistaan hengen ja sielun. Mä rukoilen, Herra, että sä vahvistat, Herra, tänään sun sanasi ihmeen ja merkein. Ja mä rukoilen, tee sitä tänä iltana, mitä vain sinä voit tehdä. Herra, mene sinne, mihin kukaan ihminen ei voi mennä. Herra, mä rukoilen, mene, Herra, jokaisen ihmisen sydämeen ja tee, Herra, työsi siellä. Se työ, mikä vaan sinä voit tehdä jokaisen meidän sydämessämme. Jeesuksen nimessä, aamen. Hyvä. Jeesus on antanut meille suuren palvelutyön. Viedä evankeliumi kaikkeen maailmaan ja tehdä kaikista kansoista Jeesuksen opetuslapsi. Amen. Eikö ole aivan valtava tehtävä? Eikö ole aivan valtava mantteli, mikä meillä on annettu? No, tiedätkö se, että sinun ei tarvitse, eikä sinun ole tarkoitus tehdä sitä omassa voimassasi? Jumala ei ole pyytänyt meitä tekemään mitään omassa voimassamme. Ja sen takia hän sanoi opetuslapsille, että menkää ensin Jerusalemiin ja odottakaa siellä, että te saatte voiman. Ja mä haluaisin lukea teille tästä apostolien teosta luku 1 ja 8. Tämä on lupaus, jonka Jeesus antaa ennen taivaaseen nousemistaan opetuslapsille. Vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa, että koko Juudeassa ja Samariassa, ja aina maan äärin saakka. Amen. Minusta on mahtavaa kuulla tämä Alin todistus siitä, kuinka Herra Jeesus kohtasi hänet henkilökohtaisella tavalla, ja hän, maailman valkeus, tuli asumaan Alin sydämeen. Eikö ole mahtava asia? Ja kun hän on käskenyt meitä, niin kun hän on sanonut meille, että te olette maailman valkeus. Me ei itsessämme me ei olla mitään. Ilman Jeesusta Kristusta me ei olla mitään. Mutta kun hänen valonsa saa tulla ja täyttää meidät,
niin me loistamme tämän maailman keskellä. Voitteko sanoa aamen? Se on sinun tehtäväsi, tulla täyteen kaikkia Jumalan täyteyttä ja sitten loistaa Kristuksen valo kaikkialle meidän ympärillämme. Amen. Muista siis, että se on Jeesus. Se on Kristus, joka meidät valaisee. Jeesus Kristus, kirkkauden toivo. Hän elää meissä ja hän on meidän valkeutemme. Hän tuli, jotta me voisimme olla todistajia kaikille luodulle. Ja tämä Pyhän Hengen voima annettiin siis helluntaina 2000 vuotta sitten. Ja siitä oli lupaus annettu jo satoja vuosia aikaisemmin profeetta Joelin kirjassa, luvussa 2 ja 28. Ja siellä sanotaan näin, että näiden jälkeen minä olen vuodattava henkeni kaiken lihan päälle. Amen. Ja tämä lupaus pitää myös sinut sisällään, eikö näin ole? Se ei ole kysymys, onko luterilaista lihaa, onko helluntalaista lihaa, onko baptistilihaa vai minkälaista lihaa, on kaiken lihan päälle. Amen. Jos sinä uskot Herran Jeesuksen Kristukseen, niin tämä lupaus on sinua varten. Ja sinä saat voiman. Sinä saat helluntain voiman olla todistaja. Amen. Koska hän on kutsunut meitä seuraamaan itseään. Hän on kutsunut meitä yhteyteensä, jotta hän voisi tehdä meistä, arvatko mitä, ihmisten kalastajia. Amen. Tiedätkö, että sinun ensisijainen kutsusi ja tehtäväsi ei ole olla niin kuin pappi tai lukkari tai sihteeri tai perkussionisti tai vaikka kaupan kassa. Meidän ensinnäinen tehtävä on olla Kristuksen todistaja. Meidän ensinnäinen tehtävä on olla Jeesuksen seuraaja. Ja jos Jeesus oli ihmisten kalastaja, niin mitä meistä tulee? Meistä tulee Jeesuksen kaltaisia. Amen. Hän on kutsunut meitä yhteyteensä ja hän tekee meistä. Kun me vaelletaan hänen yhteydessään, niin me muutumme hänen kaltaisuudensa. Voitko sanoa amen? Että Jeesus vielä tänäkin päivänä etsii sitä, mikä on kadonnut. Jeesus Kristus tuli tänne maan päälle etsimään sitä, mikä on kadonnut. Hän tuli tekemään tyhjäksi perkeleen teot. Voitko sanoa amen? Ja hän on kutsunut meidät yhteyteensä ja jatkamaan sitä työtä, mitä hän tekee nyt meidän kauttamme. Pyhän Hengen voimalla. Amen. Ja kun Jeesus ajoi 2000 vuotta sitten, Jeesus ajoi ulos riivaajia Pyhän Hengen voimalla. Amen. Ja häntä kritisoitiin siitä, että millä voimalla ja millä auktoriteetilla sinä teet näitä tekoja. Ja hän teki sitä isänsä auktoriteetilla ja isänsä voimalla Pyhän Hengen kautta. Ja tästä mä haluan vielä lukea teille hetken. Eli apostolien teot 10.38. Te tiedätte, kuinka Jumala hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen, hänet, joka vaelsi ympäri ja teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssansa. Voitko sanoa aamen? Sillä Jumala oli hänen kanssansa. Onko Jumala sinun kanssasi tänä päivänä? Jumala on meidän kanssamme. Amen. Jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Se on retorinen kysymys. Ei kukaan. Amen. Ei kukaan voi olla sinua vastaan, jos kerran itse Jumala on sinun puolestasi. Hän on sinun kanssasi. Ja hän tekee sinusta ihmisten kalastajan. Halleluja. Jeesus oli siis voideltu Pyhällä Hengellä ja voimalla. Ja samalla tavalla mekin tarvitsemme tämän voitelun. Me tarvitsemme tämän voitelun Pyhältä Hengeltä, jotta me voimme tehdä niitä samoja tekoja, joita Jeesus teki. Amen. Te muistatte varmaan sen, kuinka Jeesus sanoi, että joka uskoo minuun, hän on tekevä niitä samoja tekoja, joita minä teen, ja vielä suurempiakin. Amen. Eikö tämä ole Jumalan sana? Eikö tämä ole Jumalan sana?
Amen. Joten sinä olet tekevä niitä samoja tekoja, joita Jeesus Kristus teki 2000 vuotta sitten Pyhän Hengen voimalla. Amen. Ilman Pyhää Henkeä se on mahdotonta. Mutta Pyhän Hengen kanssa se on meille kaikille mahdollista. Halleluja. Kunnia Jumalalle. Me ainoastaan me tarvitsemme Pyhän Hengen siunauksen. Me tarvitsemme Pyhän Hengen voitelun ja tulen. Ja mä haluan kertoa oman todistukseni, kuinka musta tuli helluntalainen. Mä en siis virallisesti, me ei kuuluta helluntai-kirkkoon, me ei kuuluta helluntai-herätykseen täällä Suomessa. Mutta kun mä sain Pyhän Hengen tulee, Pyhänkin vuodatettiin mulle mun ylle vuonna 2000. Mä kuuluin silloin vapaa-seurakuntaan Helsingissä. Tässä edessäkin on entinen vapaakirkon veli. Ja tavattiin siellä. Siis olen kaikesta tietämätön. Silloin vuonna 2000, kun astuin, olin mukana tämmöisessä aktiotiimissä, missä me kutsuttiin ihmisiä tämmöiseen P20-konferenssiin, mikä oli tämmöinen Euroopan laajuinen helluntai-konferenssi. Tällä vuonna 2000. Ja mun ystäväni oli kutsunut mut siihen mukaan. Ja sitten kutsuttiin sieltä kadulta ihmisiä sinne. Mutta sitten eräänä päivänä tämä meidän tiimijohtaja sanoi, että nyt me kaikki mennäänkin, tänä iltana me mennäänkin kaikki tänne kokoukseen, koska siinä on Rainan Bonke. Evankelista Rainan Bonke on tullut Saksasta saarnaamaan, ja tänä iltana me mennään kuuntelemaan Rainan Bonkea. Ja mä olin sitten iloinen siitä, saatiin mennä kokoukseen kerrankin, ja mentiin sitten sinne, ja siellä, tiedättekö, kun mä astuin sisään siihen Hartwall-areenalle, se oli ihan muuten uusi silloin, astuttiin sisään ovista, niin mä tunsin heti, niin kuin se onton alueen mun sisällä, tässä niin kuin rintakehässä. Mä tunsin niin kuin semmoisen, että niin kuin tyhjyys veti jotain puolesta. Sitten niin kuin tyhjä vetää puolesta, tietysti. Ja mä tunsin, niin kuin, että mä olin se ontto tila mun sisällä. Ja mä tunsin, kuinka Jumala veti mun puolesta. Ja mä tiesin sillä hetkellä, että jos sinne pyydetään eteen ihmisen rukoutavaksi, mun pitää mennä sinne eteen rukoutavaksi. Mä en tiedä, miten mä tiesin, mä vaan tiesin sen. Mä vaan tiesin, että Jumala kuuluu mulle näin. Ja sitten Rannan Ponkki saarnasi siellä aikansa, ja mä en muista paljon mitään sitä saarnasta, mutta mä muistan sen, että kun hän pyysi sitten ihmisiä, erityisesti nuoria, jotka haluaa antaa koko elämänsä Jeesukselle ja palvella häntä, tulemaan sinne eteen, niin mä juoksin sinne varmaan 1000 muun nuoren kanssa sinne eteen. Mun myös tuleva vaimoni oli siellä edessä, en tiennyt sitä silloin, ei oltu samaan aikaan, ei oltu silloin vielä seurusteltu ja näin. Ei ole tavattu, mutta tavattiin siis siellä alttarilla ensimmäisen kerran. Ja siellä mä näin, että kaikki piti käsiä ylhäällä tällä tavalla näin. Ja meidän seurakunnassa ei ollut tapana pitää käsiä ylhäällä, mutta mä ajattelin, että liitetään nyt joukkoon ja nostetaan kädet ylös, mutta kaikilla muilla ketällä kädet ylhäällä. Ja sen jälkeen sitten evankelista Rainan Bonke sanoi näin. Mä kuulin, kuinka hän sanoi, että ne, jotka eivät ole aikaisemmin puhuneet kielillä, tulevat puhumaan nyt. Ja siinä hetkessä tapahtui jotain, mikä muutti mun koko elämän. Se muutti mun koko tulevaisuuden. Ja sen takia mä oon tänään täällä. Siinä hetkessä mä tunsin, kuinka Pyhä Henki tarttui mun kielestä kiinni. Mä en tiennyt silloin, että se on Pyhä Henki. Mutta tunsin vaan, että kuinka joku tarttui mun kielestä kiinni, ja mä rupesin puhumaan semmoista kieltä, mitä mä en ymmärtänyt. Ja samaan aikaan niin kuin se on Jumalan rakkauden pilvi, se Jumalan myötätunnon pilvi vaan täytti mut siinä hetkessä, niin kuin hyökualte. Mä vaan itkin siinä. Mä itkin siinä, koska mulla oli niin todella hyvä olla. Mä en voi kuvata mitään parempaa tunnetta niin kuin tässä maailmankaikkeudessa, kuin se, kun saat kohdata elävän Jumalan henkilökohtaisesti hänen Pyhän Henkensä kautta. Tiedättekö, varmaan tiedät, että Jumala on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Amen. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Tiedätkö, että Isä ja Poika on taivaassa tänä päivänä. Isä on aina ollut siellä. Poika lähetettiin maan päälle, mutta hän nousi takaisin taivaaseen. Mutta hän lähetti Pyhän Henkensä olemaan meidän kanssamme aina mihin asti. Maailman loppuun asti. Amen. Amen. Hän sanoi, että minä en jätä teitä orvoiksi, vaan minä annan teille toisen puolustajan, Pyhän Hengen, olemaan teidän kanssanne. Ja hän on opettava teidät kaikkeen totuuteen. Näin hän sanoi. Hän opettaa teille kaikki asiat. Pyhä Henki on Jeesus meissä.
Pyhä Henki on Jumala maan päällä ja hän elää meissä. Hän elää meidän kauttamme. Ja hänet on annettu Jumalan kolmas persona, Pyhä Henki, elää tänä päivänä. Hän voi hyvin ja hän asuu maan päällä. Hän elää meidän keskellämme. Ja hän haluaa täyttää jokaisen ihmisen, joka on siihen valmis. Joka haluaa ottaa hänet vastaan, koska Pyhä Henki on herrasmies. Hän ei pakota itseään kenenkään ylle. Jos sinä sanot ei Pyhälle Hengelle, niin ei hän tule kiusaamaan sinua. Amen. Mutta jos sinä olet janoinen, jos sinä olet nälkäinen ja janoinen, jos sinä isoat ja janoat vanhurskautta, niin sinut ravitaan, sanoo Raamattu. Amen. Ja hän on antanut tämän lupauksen jokaiselle sielulle. Hän on vuorattava henkeensä kaiken lihan ylle. Voitko sanoa amen? Halleluja. Ja se koskee sinua. Tämä ei koske ainoastaan helluntalaisia. Amen. Tämä koskee myös sinua ja meitä kaikkia. Kiitos Herralle. Ja tiedättekö, että tämä Pyhä Henki tuli tiettyä tarkoitusta varten? Se tuli totta kai Pyhä Henkestä. Pyhä Hengellä on monia nimiä. Häntä kutsutaan lohduttajaksi, puolustajaksi, opettajaksi. Ja hän todella on niin kuin Jeesuksen niin kuin tietyllä tavalla korvaaja, koska Jeesus lähti, mutta hän lähetti oman henkensä. Pyhä Henki on Jeesuksen henki. Eikö näin ole? Pyhä Henki on Kristuksen henki. Ja Jeesus tuli meidän luoksemme Pyhän Henkensä kautta. Joten Pyhä Henki otti Jeesuksen paikan meidän opettajanamme, meidän johtajanamme täällä maan päällä. Ja hänen kauttaan Jeesus on kaiken pää, mutta hän johtaa meitä Pyhän Henkensä kautta. Voitko sanoa aamen? Onko tämä hyvä oppi? Onko tämä hyvä teologia? Hyvä. Mutta Pyhä Henki annettiin paitsi niin kuin johdattamaan meitä, opastamaan meitä, hänet annettiin myös meille voimaksi. Amen. Niin kuin apostolien 1.8 sanotaan, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Amen. Se on kreikan kielessä sana dynamis. Mistä tulee dynamiitti. Amen. Se on dynamis, se on räjähtävä voima. Amen. Se on todella konkreettinen voima. Pyhä Henki tulee sinulle voimaksi. Hän tulee tekemään sinulle sen, mitä sinä et voi itse tehdä. Monesti musta tuntuu, että me katsellaan itseämme niin kuin ne 10 vakojaa. Tai ne 12 vakojaa ja 10 niistä lähetettiin niin kuin, tai kaikki lähetettiin luvattumaan vakoilemaan. Mutta 10 niistä antoi huono raportin. He katsoivat omiin mahdollisuuksiinsa. He katsoivat siihen, mitä minä voin tehdä. Ja he sanoivat, että ei me voida mitään tehdä täällä, koska nuo ovat noin isoja jättiläisiä ja me oltiin kuin heidän sirkkoja heidän rinnallaan. Lähdetään pois täältä, kun vielä voidaan. Amen. Tämä on heidän raporttinsa. Mutta Joosualla ja Kaalepilla oli erilainen henki. Amen. Ja Kaalep sanoi, että ei heistä ole meille kuin vain suupalaksi. Amen. Heillä oli erilainen henki. Ja tämä on niin kuin se ero, minkä Pyhä Henki tekee sinulle. Tämä on se ero, minkä Pyhä Henki tekee. Se auttaa sinua näkemään asiat Jumalan silmin. Koska Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Voitko sanoa amen? Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Kunne Jumalalle. Tämä on se sama henki, joka muutti Pietarin Jeesuksen kieltäjästä yhdeksi mahtavimmaksi apostoleista kaikkina aikoina. Halleluja. Ja hän pelottomasti, sen jälkeen kun hän oli saanut voiman, hän lähti ulos Yläsalasta ja saarnasi ja 3000 miestä tuli uskoon plus heidän perhekuntansa. Kiitos Herralle. Kiitos Herralle. Kun tämä on se, mitä Pyhä Henki tekee sinussa. Kun sinä vaan annat hänelle luvan. Hän haluaa tehdä sinusta todistajan. Ja kun mä sain tämän voiman, mä en tiennyt, mitä mulla edes tapahtui. Mä en tiedä, mikä Pyhä Henki on. Mä oon kuullut kyllä, että Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeä. Mutta ei meidän seurakunnassa puhuttu paljon Pyhästä Hengestä. Tai mä en nähnyt sitä missään. Mutta kun mä sain Pyhän Hengen, niin jotain muuttui mun sisällä. Ja ensinnäkin mä sain voiman, mä sain niin kuin laululahjan. Mä halusin ylistää Herraa.
Minä en ollut koskaan tykännyt ylistämisestä. Mun mielestä niin kuin laulaminen oli naisten hommaa. Ja mä en tajunnut, miten ne jaksaa laulaa näitä samoja lauluja kerta toisensa perään. Ja niin kuin, aina tämä sama juttu. Mutta tiedätkö, kun ylistyksen henki, pyhä henki on ylistyksen henki, hän koroittaa Jeesusta Kristusta. Halleluja! Hän tulee aina koroittamaan Jeesusta Kristusta. Ja kun pyhä henki tulee sinuun asumaan, niin ei ole enää yhtään tylsää ylistyskokousta. Kiitos Herralle! Kunnia Jumalalle! Vaan kaikki sinussa, kaikki mikä minussa on, ylistäköön Herraa. Halleluja! Halleluja! Kunnia Jumalalle! Seurakunnan keskellä. Halleluja. Te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen. Hänet, joka vaelsi ympäri ja teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet. Eikö tämä on sinun kutsusi? Tämä on minun kutsuni. Tämä on meidän kaikkien kutsumme. Tehdä sitä samaa, mitä Jeesus Kristus teki, kun hän loisti tämän maailmanajan keskellä. Kun hän näytti tietä isän luokse. Kun hän näytti tietä isän luokse. Hän sanoi, minä olen tie. Minä olen totuus. Minä olen elämä. Ei yksikään tule isän luokse, muuten kuin minun kauttani. Tänä päivänä maailma on menossa kovaa vauhtia kohti yhtä maailman uskontoa. Ja halutaan hyväksyä niin kuin kaikki muut uskonnot. Mutta tiedätkö, Jeesus sanoi, että minä olen ovi. Minä olen portti. Ei yksikään ihminen voi päästä sisälle taivaasten valtakuntaan muuten kuin minun kautta. Amen. Mä en sano sitä, että me voidaan olla keskustelussa ja dialogissa muiden uskontojen kanssa. Mutta me ei voida hyväksyä sitä, että on monta tietä taivaaseen. On ainoastaan yksi tie, ja hän on Herra Jeesus Kristus. Ja sitä tietä meidän tulee korottaa, vaikka se on täysin vastoin tämän maailman henkeä, joka sanoo, että jokainen pääsee taivaaseen. Jokainen vaan, joka uskoo johonkin, pääsee sinne, mihin hän haluaa. Tämmöinen humanistinen henki. Mutta hän on kutsunut sinut vaeltamaan ja tekemään hyvää. Ja mä haluan puhua vielä vähän aikaa. Pastori, saanko kysyä, kuinka paljon mulla aikaa? Anteeksi, pappi. Mä oon tottunut. Niin, okei. Okay. No mitä mä sanoisin? Puhu vaan. No, jos 10 minuuttia vielä. Jos 10 minuuttia vielä. Joo, hyvä. Mä haluan puhua vielä vähän aikaa Pyhän Hengen tulesta. Koska tämä tuli. Te muistatte, kuinka Johannes Kastaja todisti Jeesuksesta, Jeesuksesta Kristuksesta. Hän sanoi, että minä kastan teitä vedellä, mutta minun jälkeeni tuleva toinen, jonka ensin kun kenkiä minä en ole arvoinen niin kuin avaamaan, kengän nauhoja, hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Amen. Mä haluan puhua vähän aikaa tästä tulesta, mikä on pyhän hengen voitelu. Mikä on tuli? Te muistatte, kun pyhä henki vuorotettiin helluntaipäivänä, niin sen lisäksi, että kaikki puhuivat kielillä, amen, kaikki puhuivat kielillä ja julistivat Jumalan ihmeellisiä tekoja, niin että myöskin se oli ymmärrettävissä ympärillä, niin sen lisäksi heidän kaikkien päälle tuli tulinen liekki. Oletko koskaan ajatellut, mitä tämä tulinen liekki oli? Se oli pyhän hengen tuli. Se oli voitelu, se oli voima, joka annettiin heille. Voima olla todistaja. Eli tuli on voitelu. Voitelu on Jumalan yliluonnollinen varustus sitä työtä varten, mitä varten se on lähetetty. On erilaisia voitelua, voi olla parantava voitelu. Me rukoillaan sairaiden puolesta, niin parantava voitelu voi tulla. Myöskin ylistystilanteessa voi jonkun ylle tulla tämmöinen niin kuin parantava voitelu, joka voi parantaa häntä sisäisestä traumaista. Jeesus sanoi, että minä tulin sitomaan säädetyt sydämme. Tämmöinen parantava voitelu voi tulla meidän päällemme. Mutta pyhä hengen tuli on tämmöinen motivoiva, mobilisoiva voitelu, joka saa meidät liikkeelle. Amen. Ja
se tulee siis pyhän hengen mukana. Pyhä henki voitelee meidät. Niin kuin hän voiteli Jeesuksen, niin hän voitelee myös sinun. Ja mä haluan kertoa tämmöisen lyhyen vertauksen, jonka mä oon oppinut Ryan Bonkelta. Ja siinä kerrotaan, siinä vertauksessa, siinä verrataan seurakuntaa höyryveturiin. Ja siinä Ryan Bonke kertoo näin, että kun sinne höyryvetorin sinne tulisijaan sytytetään tuli, niin se alkaa nostamaan sitä painetta siinä höyrykattilassa. Ja sen jälkeen, kun se paine on noussut tarpeeksi korkealle, niin sillä kuljettajalla on kaksi mahdollisuutta. Hän voi vetää joko pillinarusta, tai sitten hän voi vetää vivusta, mikä saa sen junan lähtemään liikkeelle. Aamen. Ja me kiitetään Jumalaa kaikista näistä ilmiöistä, hengen ilmiöistä. Me kiitetään äänestä, me kiitetään ilosta, me kiitetään naurusta, me kiitetään kaikista niistä ilmiöistä, mitkä pyhän hengen kautta tulee meidän keskellämme. Mutta se ei ole se itse tarkoitus. Se on tämmöinen sivutuote. Kun ihminen vapautuu jostain, hän voi esimerkiksi huutaa kovalla äänellä, koska pyhä henki vapauttaa häntä sitä sisäisestä kivusta ja tuskasta, mikä hänellä on ollut. Se on sivutuote, se ei ole itse tarkoitus se ääni, mutta se itse tarkoitus on se, että se juna, mikä on seurakunta, nytkähtää liikkeelle. Amen. Niin kuin tapahtui 2000 vuotta sitten Yläsalissa, missä 120 ihmistä oli koolla, ja seurakunta sai alkuunsa sinä iltana. Tai en tiedä hetkinen, oliko päivä vai mikä hetki nyt oli, en muista. Mutta joka tapauksessa niin seurakunta lähti liikkeelle ja sitä seurasi, että evankeliumi levisi kaikkeen tunnettuun maailmaan. Aamen. Ja myöskin vähän vainot auttoi siinä, että evankeliumi lähti leviämään. Aamen. Evankeliumi ei jäänyt Jerusalemiin, vaan ihmiset pakeni kaikkiin ilmansuuntiin ja näin evankeliumi sai levitä. Joskus vainot on myöskin meidän hyödyksi. Aamen. Monesti voin sanoa näin, että me nykypäivänä eletään niin kylmää aikaa seurakunnassa, koska meillä ei ole tarpeeksi paineita. Sä voit kysyä esimerkiksi veli Jyniltä, joka on Kiinan maanalaisen seurakunnan pioneereja. Hän aina sanoo, että älkää rukoilko, että vainot loppuvat, vaan rukoilkaa meille voimaa kestää nämä vainot. Koska ne vainot pitävät heidät hereillä, he saavat heidät turvaamaan täydellä sydämellä Jeesukseen. He pelkäävät sitä, että jos heidän olonsa helpottuu, että heistä tulee yhtä kylmiä ja penseitä kuin länsimaisesta kristitystä on monesti tullut. Mä nyt en puhu siis sinusta, koska sinä olet tänä. Ja sinä haluat saada Jumalan voiman olla todistaja. Ja tästä meitä pyydettiin kertomaan tästä evankelioinnista. Ja mä haluan lohduttaa sua sillä, että sun ei tarvitse tehdä sitä omalla voimallasi, vaan pyydä häntä vuodattamaan oma henkensä sinun yllesi, niin sinä saat voiman ja sinä tulet olemaan ihmisten todistaja. Aamen. Kiitos Herralle. Halleluja. Tuksa, rakas vaimoni, rukoilemaan tänne. Mä halutaan rukoilla teidän puolestanne. Mä halutaan myös saada rukoilla ihmisten puolesta, jotka haluaa saada pyhän hengen. Saadaanko me toimia tällä tavalla? Saadaanko me rukoilla ihmisten puolesta, jotka haluaa saada pyhän hengen? Hyvä. Kiitos paljon. Elikkä, joo, se puoli hyvä. Joo, halleluja. Kiitos. Kiitos todellakin, Herra, siitä, että sä oot täällä, Herra. Sä oot läsnä täällä sun henkesi kautta. Me kiitetään pyhä henki. Kiitä Jeesus siitä, että niin kuin Johannes Kastaja sanoi, että minä kastan teidät vedellä parannukseen, mutta minun jälkeeni tulee hän, joka kastaa pyhällä hengellä tulella. Ja Jeesus, se oli todistus sinusta. Ja mä kiitän Herra, että sinä olet täällä tänä iltana se, joka kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Ja mä kiitän Herra, että saadaan ottaa vastaan, Herra, se kaste. Mä saan Herra ottaa vastaan sinun voitelusi ja sinun voimasi, Herra, olla todistus tälle maailmalle. Mä kiitän Herra siitä niin kuin palosta ja siitä janosta, jonka sä oot laskenut ihmisten sydämille, Herra, kertoa sinusta. Saada olla, Herra, välittämässä evankeliumia
läheisille ihmisille, Herra, ja ihmisille, ketä he kohtaavat. Kiitän, että se on sinusta syntynyt. Ja mä kiitän, Herra, että sinä haluat pukea voimaa tänä iltana. Sinä haluat lähettää meidät. Sinä haluat lähettää meidät, Herra, olemaan valo, olemaan toivo, Herra. Ja olemaan se ääni, joka julistaa, että Jeesus, sinä olet elävä tänään. Että sinä olet ylös noussut, Herra, että sinussa on kaikki voima, että sinussa on kaikki valta. Ja mä kiitän, Herra, että sinä todellakin tänään, Herra, kutsut ihmisiä täyttymään tulella ja täyttymään pyhällä hengellä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ja nyt me halutaan pyytää sinua, jos sä haluat saada hengen kosketuksen. Voi olla, että se on ensimmäistä kertaa. Ehkä sä et ole koskaan vielä kokenut pyhän hengen läsnäoloa. Tai sä oot kauan jo tuntenut pyhän hengen, mutta sä haluat, että Jumala uudelleen virvoittaa sua henkensä kautta ja täyttää sua. Tai ehkä tää tuli, josta on tänä iltana puhuttu. Sä haluat olla todistus, sä haluat saada voiman olla todistus. Ja todistaa Jeesuksesta. Niin tulkaa tänne eteen, koska me halutaan rukoilla teidän kanssa ja teidän puolesta. Niin tehdään tähän tämmönen pyhä alttari ja rukoillaan jokaisen puolesta, jotka haluaa vastaanottaa hengen kosketuksen. Tulkaa vaan rohkeasti.